Moi kaikille, täällä on Reino Holopainen ja yksi tämmönen tyypillinen kehonpainoharjoitus tässä tangossa on varpaiden nosto sinne tankoon, eli se näyttää tältä. Ja nyt jos sinä oot siinä pisteessä, että et vielä jaksa tehdä tuota, niin mitenkä sais voimaa kehitettyä sitä varten? Tässähän tarvitaan voimaa lonkan koukistajista ja vatsalihaksista. Tässä pystyy pikkusen huijaamaan sillä tavalla, että käyttää myös yläselän lihaksia, eli koko kroppa kallistuu siinä mukana, mutta idea olisi saada tehtyä sille, että yläkroppa on melko paikallaan ja sitten täältä vartalo pyöristämällä nousee ne jalat. Mutta ensimmäinen vaihe on ihan, että nostat jalat koukussa. Eli lähdet tästä nostamaan näin. Ja harjoittele tässä sitä, että nostat ihan tuonne rintaan asti nuo polvet, että se ei jää pelkästään tähän. Koska nyt sinä treenaat lonkan koukistajia, mutta ne vatsalihakset jää aika vähälle huomiolle. Niin sen takia ihan tuonne rintaan asti polvet, jolloin sinä saat sen vartalon pyöristymään tällä tavalla, niin silloin kehittyy se vatsalihasten voima. Nyt toinen leveli on sitten se, että suoristetaan jalat, mutta ei nosteta ylös asti. Eli nostetaan vaan tuohon vaakatasoon. Näin. Keskityt siihen, että jalat on tosiaan suorana. Ja sitten seuraava leveli on, että pikkuhiljaa vaan tuosta nostat ylemmäksi. Ja voit tehdä silleenkin, että otat vähän vauhtia alkuvaiheessa. Se helpottaa vähän, eli tältä takkaa haet vähän vauhtia siihen, niin se helpottaa kanssa. Eli voit ottaa tämmösen pienen heilunnan tähän ja täältä sitten vauhin kanssa. Mutta toki sit se huipputaso on, että ihan ilman vauhtia vaan nostat tästä. Noin. Ja tuo on hyvä liike. Tuo tosiaan vatsalihakset, lonkan koukistajat, vähän etureidetkin on käytössä, kun keskityt siihen, että jalat on suorana. Ja tässä tuleva voima on hyödyllistä monissa muissakin harjoituksissa sitten. Mutta se on tärkeä muistaa, että kaikki liikkeet on tälleen progressoitavissa. Eli voit ajatella, mitenkä niin kun, voit ajatella niin kun takaperin sitä liikettä, että jos sulla on joku harjoitus, vaikka käsillä seisonta tai joku, niin mitenkä sitä, miltä se näyttäisi, kun mennään askeleita taaksepäin siinä. Että miten sitä lähtisi silleen askeleittain kehittämään, ennen kuin yrität vaan tehdä sitä lopputason liikettä. Että mitä voisi olla sitä ennen helpompia tasoja. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Palataan asiaan. Moi moi!